No niin, se olisi Movextassa taas. Terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tässä videossa meillä on aiheena Tieruusu Oy:llä vierailu katsoilemassa tienvarsiniittoa Espoon alueella. Tänne tultiin junalla ja sitten mentiin katselemaan hommia. Sellaiset setit. Aika touhua. On paljon kasvanut lisää tuo Tieruusu Oy ja on paljon kaikkia muitakin koneita kuin nämä, mutta tässä oli nyt tienvarsiniitosta tällaista pätkää. Nyt sitten samoilla silmillä ollaan, jos olin alussakin väsyneen näköinen, niin on nytkin tosiaan, niin otin ekstra luokan, jos täällä saisi nyt sitten vähän nukuttua. Kello on 4.46 ja ekstra luokassa mulla on tässä 35 paikka, ensimmäinen vaunu, suora juna Vaasaan, niin teoriassa mä voin sitten hyvin nukkua, ottaa tästä kahvia vaikka ja ottaa lepiä ja sillä lailla komiaa. Toistaiseksi ihan yksin täällä, koska tää nyt ei ihan vielä hetken ole lähtemässä vartti. Niin. Ja tänne vähän muitakin tulee varmaan, mutta ei kauhean monta ollut varattu kuitenkaan. Näin kuviin näihin tunnelmiin metsi kiittää kuittaa tämän videon osalta. Kiitoksia kun katsoitte tämän videon. Me nähdään ensi videoissa. Se nähdään kanssa. Moikka moi! Moi moi! Moi! Piu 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 piu! Moro!